Oletko jo Facebookissa? Jo 160 000 suomalaista vastaa kyllä. Netin ystäväkirjassa kuluu työaikaa ja rikolliset ovat alkaneet vaania verkossa käyttäjien henkilötietoja, mutta nettiyhteisön suosio sen kuin kasvaa. Facebook on koukuttanut tänä syksynä jäsenikseen jopa kansanedustajia ja toimitusjohtajia. Yhteisön sivuilla he voivat sitten ajankulukseen lähetellä kavereilleen virtuaalisia vampyyrin puremia ja värvätä toisensa vaikka netin ninja-armeijaan. Tamperelainen Lotta Kallio ei tunnusta hurahtaneensa, vaikka kuukauden ajan jokaisesta päivästä on kulunut tunti täysin uudella tavalla. No mitä sä teet siellä Facebookissa? No, kulutan aikaa. Juttelen kavereille, jos mä en saa niihin puhelimitse yhteyttä. Juttelen sellaisille kavereihin, joihin mä en raaski ottaa kustannussyistä yhteyttä. Ja sit mä lähettelen puita. Puita? Joo. Mulla on semmonen Green Book niin kun ohjelma täällä mun Facebookillani. Eli mitä enemmän mä lähettelen puita ja koitan saada muitakin ihmisiä miettimään kulutusnormeja ja kaikkea tämmöistä energian kulutusta ja tällaista, niin sitä enemmän mä poistan hiilidioksidia ilmasta. Tällaista on kommunikointi Facebook-yhteisösivustolla, jolla on Suomessa jo 160 000 käyttäjää. Näytetäänkö ystäväkirjassa naama liiankin tarkasti? Britanniassa varoitellaan identiteettivarkaista, jotka ovat avanneet pankkitilejä ja hankkineet luottokortteja yhteisöstä keräämiensä tietojen avulla. Facebookissa ja muissa vastaavissa verkostoissa ihmiset kertoo itsestään vähän liiankin helposti, vähän liiankin paljon. Täytyy muistaa, että se tieto päätyy joko kokonaan julkiseen verkkoon tai ainakin sitten näkyviin kelle tahansa, kenen verkostoon kuuluu. Ja sinne ihmiset kertoo syntymäaikojaan, missä asuu, kenen kanssa on naimisissa, paljonko on lapsia, missä päin on kotiosoite jopa. Ja nyt kannattaa varmaan vähän verrata tätä siihen, että kertoisivatko ihmiset näitä samoja tietoja itsestään vaikkapa paikallisen marketin ilmoitustaululla. Hyppönen itse ei ole Facebookissa, mutta sallii sen käytön alaisilleen. Australialaisyrityksen mukaan Facebookissa lorvailu kuluttaa vuodessa 3 miljardin edestä työaikaa. Facebook liian usein naamaa. Miksi sä oot siellä? Yleisestä painostuksesta johtuen, koska siellä on kuulemma kaikki. Kukaan ei enää vastaa edes sähköposti, kun kaikki on Facebookissa. Joskus voi mennä 1,5 tuntia, mutta joskus en käy ollenkaan. Kuluuko työaikaa? Vähän. Facebookissa ei ole vain nuoriso, vaan myös valta on siirtynyt sinne. Terve kansanedustaja Jyrki Kasvi, mitäs täällä vaan lorvaillaan Facebookissa? Mitäs tämmönen peli on? No se on kaikkein tehokkain tapa pitää kavereihin yhteyttä nykyään. Kansanedustajatkin täällä vaan netissä. No kaikkihan on nykyään netissä, ei ole enää semmoista ryhmää, joka ei olisi netissä. Se on vasta kurjaa olisikin, jos kansanedustajat ei ole siellä, missä ihmisetkin on. Kasvilla on Facebookissa yli 200 kaveria, enemmän kuin kansanedustajia on eduskunnassa. Valitettavan harva on vielä kansanedustaja. Facebook olisi ehkä aika hyvä tapa, tai joku vastaava olisi hyvä tapa parantaa tätä kansanedustajien ei-kokouskommunikointia. Se on totta, että ihmiset ei kauheasti mieti, mitä ne itsestään nettiin laittaa. Että jos se, mitä sä laitat nettiin, on siellä ikuisesti ja sä et sitä sieltä pois saa, niin juuri tämä, että oot sä valmis kantaa vastaamaan niistä puheistasi ja kirjoituksistasi ja kuvistasi 20-30 vuoden päästä, kun ne luodaan sun eteen ja sanotaan, mitä sä oot näistä mieltä. Facebookissa voi myös politikoida, pelastaa Itämerta tai vaatia hoitajille lisää palkkaa. Kasvi uskoo, että tulevaisuudessa presidentin vaaleissa voi yllättäjäksi nousta se, joka saavuttaa suosiota netissä. Mutta pureskelevatko kansanedustajatkin toistensa kauloja netissä? Mulla ei ole kuin ehkä 5 vampyyrin armeija itselläni. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ne, joita saat purru, niin niistä tulee sun armeija. Että Roosa Meriläisellä on, sehän on tällä hetkellä vampyyrijedi. Sillä on aivan valtava joukko. Hän on purru ja joiden puranat on sitten purru eteenpäin. Tää kuulostaa todella sekopäiseltä mun korvaani.
Onko se sitä? On. Sitten se on niin hauskaa.